Oli hyppy ja tämä alkoi tämä jämin historia sieltä. 36 laajennettiin tätä kentän koko ajan. Kokonaisuudessaan pinta-ala oli 82 hehtaaria. Marsalkka Mannerheim ja puolustusministeri Arvo Oksala saapuvat seuraamaan tätä näytöstä vuonna. Joo, ja mulla on nytkin 36-mallinen V21-runkone, tämmönen kenraalia, jossa on kahdet varapuolet. Joo, joo. Semmonen kiovasti. Ja nyt tosiaan saman aikaan tuolla kuulette oikealta, oikean korvan suunnalla siellä koneiden moottorin käyttäytyy. Tämä Herun ilta tyyliäs. Tää on niinku Villyksen ja Fordin tekemä. Jep. Olavillahan on edempää. Vaaksi se hurrikaan? Se on vähän korkea. Mitä? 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 Mit